Mitkä teidän nimet on? Abe, Taikuri, Abe. Amo. Khaled. Joonis. Paava. Rafa. Onni. Sule. Moha. Lenni. Kasperi. Veikko. Abdi. Osama. Anis. Aka Hancholini. Eetu. Jerry. Mikko. Jos sota syttyy Suomessa, metsä taistelee. En. Miksi? Mä en jaksa. Ei. Totta kai. En fitys. Joo. Joo, ja suoraan eturintamalle. Suora enturi! Joo. Tervetuloa Uutiviidon pariin. Tänään me ollaan kampissa ja tänään miten me kysytään ihmisiltä? Me kysytään ihmisiltä, jos sota syttyy, menisitkö sä taistelemaan Suomen puolesta? Yes. Katsotaan kuinka monta jätkää ja mimmiä on valmis lähti. Okei, tänään mä haluan kysyä teiltä, jos sota alkaisi Suomesta, menisittekö Suomen puolesta taistelemaan? Ei. Okei. Minkä takia sä et lähtisi sotaan Suomen takia? Koska se ei ole mun kotimaa, mä olisin mennyt mieluummin mun kotimaan puolesta sotiin. Mutta Broidi, sä asut Suomessa. En mä mene siltikään. Et mene? Okei. En fitys. Minkä takia? Koska en halua vielä, koska jo on mun maa. Suomi ei ole sun maa? Ei. Okei, Broidi, kiitos. Nähdään. Jos sota syttyy Suomessa, meettekö te taistelee? Mä menen jonnekin bunkkeriin. Bunkkeriin? Joo. Siis sä meet piiloon, Menen piiloon. Ja mä menen saa sotaan. jos sä et pelkää, sä meet suoraan vaan sotaan näin. Ehkä mä oon vähän vanhempi. Mutta en mä tän ikäisen menisi sotaan. No, kyllä mä menisin sotaan puolustaa isänmaata. En mä tiedä. Ja sä et mene sun friendin kanssa, et jäät himaatiksi jonnekin. Kyllä mä ehkä tuun. Peer pressure. Alright. Tänään mä haluan kysyä, jos Suomessa syttyisi sota, lähtisitkö sotaan Suomen puolesta? Totta kai. Miksi sä haluaisit lähteä? Mä en tiedä miksi mä en lähtis. Kyllä mä, sä tiiäks. Se hyvä. Sun kotimaa ja tälleen. Just näin. Mahtavaa. Mä respektaan. Entä sä? Joo. Sä lähtisit sotaan. Joo. Sä kuolisit Suomen puolesta. Oot valmis? Joo. My god, toi tuli hyvä. Entä sä? Joo, ja suoraan eturintamalle. Suora enturi! Joo. Laiskin ja tälleen. Sä otat ase? Joo, ase. Cap. Suomen puolesta. Fortnite, tiedätkö mitä? Bro, mä oon kasvanut täällä Suomessa. Mun on pakko mennä, bro. Mä rakastan tätä maata, bro. Tässä. Peace and love, guys. Sä tulit just Intistä, eiks niin? Joo. Reellisesti mä en, koska en pysty edes omaa maa puolustamaan. Miten mä puolustan Suomea? Passi pois. Oma maa. Joo. Passi pois. Joo, antakaa pois passi. Sain. Oiks lisättävää? Ja siis reellisesti mä rakastan tota maata, mutta mä en halua puolustaa reellisesti. Siis mä mieluummin puolustaisin Egyptiä, koska mun perhe on sieltä ja niin mulla ei ole perhe täällä. Niin Joo vai ei? kyllä mä puolustan niinku molemmat. Miten niin mut? Jos pitää vaan yksi puolustaa. No se olisi Egypti, koska siellä on mun kotimaa ja mun perhe. Mä hiffaan. Mä puolustaisin itse. Ittees? Joo. Metsä niin kun, tiiäksä, maan alle ja tälleen sä hiekat otat Kun mä pois. teen portal tälleen. Sä käytät taikaa. Joo, just se. Te käytätte taikaa yhdessä. Taikuri, bro. Of course. Hey, Joo, totta kai, bro. Minkä takia sä puolustaisit? Koska mä asun Suomessa, tiedätkö, bro? No, totta kai, tää on mun toinen kotimaa. Oikeesti. Tässä on mun perhe asuu täällä ja mistä mun koko tuloa tulee tästä. Totta kai mä puolustan tää maa. Totta kai. Menisin taistelemaan jos suomalaiset ei enää hauko mut ansanalla. Voila. Ja bro, totta kai jos tuli jotain, totta kai me puolistetaan ja näet. Se on niinku normaali, koska me eletään Suomessa ja ollaan niinku Suomen kansalaisia, niin me puolistetaan ihan fine. Respect, man. Sulla on vittu hyvä tyyli, man. Jos Suomessa syttyisi sota, lähtisitkö puolustaa Suomea? Totta kai mä kävin armeijassa, kai mun on pakko puolustaa. Näin Sä oot valmis ota ase? Totta kai, bro, totta kai. Ja Oh my ennen fucking kuin toinen god. juttu, mielipide mun feili, just kävin tänään leikkaa. Käänny. Reit 1/10. MP. Bro, mä antaisin 7,5 olla. Jos sota syttyy Suomessa, metsä taistelee. En. Miksi? Mä en jaksa. Siis mitä sä teet, jos sota syttyy? Mä lähden pakkoon. Ei. Et lähtisi? Miksi? Me lähdemme vaan maassa suoraan.
Lähti siitä maasta pois? Joo. Oi niin, mitä ihmettä bro. Kyllä mä varmaan menisin. Juu, eiköhän me olla menossa. Eli kaikki puolustajat, ootteko jo käynyt Intissä? Me ollaan menossa niinku ensi kesän kaikki 3. Sä luulet, että teillä on samat mielipiteet sen jälkeen, kun ootte käynyt Intissä? Kyllä mä voisin veikata. No joo. Eiköhän me olla menossa suorittamaan. Sori se Mä leikkaan aika paljon. No. Siinä voi videossa. You go next video.